Tervetuloa seuraamaan Korelin uusita videoita aiheesta Chrono Commanderi. Ja tähän videoon sisältyy siis myös kaiken näköistä muuta, Shadowspam, armorsettia ja Protoparagon X1 armorsetti, Legion versio ja sitten tähän sisältyy vähän kaikkia. Pidemmittä puheita, mennään itse aiheisiin sitten ja aloitetaanpa ihan ensimmäisenä vaikka tästä paikasta, missä olen, eli Frostveilistä, joka tuli vähän aikaa sitten taas uudestaan. Ja täällä nyt pystyy tekemään kaikkia questeja. En tiedä, onko nämä questeja vai tarinoita, en painele niitä nyt. Snowbat-paikan tiedän kyllä, kuitenkin. Olen itse tehnyt osa näistä questeista. Olen ollut Ice Volcanossa joskus ja tällaista. En painele niistä, ei perehdytä niihin, tulette tänne itse käymään katsomaan sitten. Ja tässä vaiheessa sanon jo, että täällä paikassa minä tulen todennäköisesti kuvaamaan uuden Agusam-videoni aiheesta tai biisistä raskasta joulua jouluksi kotiin. Ja täällä todennäköisesti tulen kuvaamaan sen. Ja videon olen etsimässä muitakin henkilöitä, ketkä haluaisivat videon tulla mukaan. Heillä tietenkään ei tule olemaan kauhean isoja roolia, pienet roolit. Mutta jos tietysti jos tulee jotain ongelmia jonkun henkilön kanssa, ketä ei niin kuin kykene siihen, niin tietysti en kuvaa hänen kanssaan sitten. Henkilöitä haetaan useita, ehkä 5 maksimissaan. Mutta kuitenkin ei sitä sen enempää. Mennään siihen joskus myöhemmin sitten. Ei se ole tämän hetkinen. No niin, elikäs, mitäs täällä on sitten? Katsotaas. Frostveil on tossa ja mennään tuohon Cyber Monday-shoppiin, jonka lähtee ihan juuri. Millaisia esineitä siellä on? Käydään nopeasti läpi. Tuollainen, hieno. Noin. Tämä lähtee siis maanantaina tämän kauppa pois ja ja paitsi sitten armoidit Cyber Doom Knight lähtee vasta. Tai armorsetti lähtee vasta keskiviikkona. Ihan hienoja nämä kaikki ovat. Siinä on Protoparagon X1, mutta itse hankin Legion Protoparagon X1, joka maksaa armori 600 Legion tokenia ja kypärä 100 Legion tokenia. Minun mielestäni se on hienompi. Ainakin. Ja sitten tässä muuta täällä on. Katsotaan. Sitten on näytetään ensiksi tämä, joo. Joo, Book of Floresta. Tämä näin. Tämä shoppi, mikä piti näyttää. Siellä on tällainen, tämä menee kohta rareksi, kannattaa hankkia tämä. Nämä ovat Daken tekemiä tavaroita käsittääkseni, aika hienoja. Hieno armorsetti ja paljon tavaraa. Tämän saa sitten, jos ostaa 3 kuukautta memberiä tai 5000 Adventure Coinsia tai enemmän. Ja sitten nämä esineet, jotka kuuluvat Chrono Commanderiin. Elikkä katsotaas. Chrono Strike Dagger, mikä minulla on kädessäni tällä hetkellä. Sitten Chrono Commander Gun, Chrono Commander Classic, Chrono Commander Armory, Evolved Chrono Manager, joka on hieno. Setti ja Chrono Commander helmetti, Evolved Chrono Edge helm, Evolved Chrono Spike helm, joka on hieno. Muistuttaa aika paljon tuo yhtä helmiä muuten. Sitten on hieno viitta, analoginen viitta ja sitten on digitaalinen viitta. Ja sitten on Techno Wings, jotka minulla on tällä hetkellä myös päällä. Ylleni oikeastaan. Ja tässä sitten. Niin, mennäs Battleoniin sitten. Vaikkei tarvitsisi mennä. Tai no, ei mennä sinne oikeastaan. Ei tarvi mennä sinne asti. Shopseja. Subzero Berserker tuli juuri, eli Winter, tuo shoppi. Äsken oli siis syksyn kauppa ja nyt on sitten talven kauppa. Ja tästä ostetaan siis Winter Tokeni, jonka ostan nyt. Maksaa 1000. Katsokaa tarkkaan, mitä minä teen. Niin. Tässä. Aukes. Ostetaan tuo armori, täytyy pistää kauppaan, pankkiin tavaroita, kun ei muuten mahdu. Ja
Se, että sellaista. Sitten vähän lisää ostetaan. Juu. Kypärä. Kypärä. Ja viitta. Kaikki ostettu. Hieno, tämä on aika hieno setti minun mielestäni. Tämä on tällä hetkellä hienoin setti, mikä minun mielestäni on tullut. Edellinen setti oli sitten toiseksi hienoin mun mielestä se syksyn. Sekin oli aika hieno. Se oli toiseksi hienoin, mikä on nyt tullut. Ja tosiaankin, sitten eteenpäin. Elikkäs noin. Käydään nyt tuolla Wheel of Doomissa. Ei vielä mennä sinne, mutta voi valmiiksi. Joo. No, Wheel of Doomissa ja siellä on no mut mä näytän nyt ensin sitä jutun, mikä mä oon tekemässä, elikkä kuten huomasit, että hankeet on armorin. En mä myy. En kovinkaan mielelläni. Sitten myyn Winter Tokenin. Tadaa! Sain 100 Adventure Coinsilla kaikki. Hieno trikki. Sitten mennään Wheel of Doomiin. Doom. Kai se pyöritän tuolta noin tämän yhden wheelin. Ja mitä siitä tulee? Ei ehkä mitään. Vähän lagittaa jostain syystä. Tai sitten ei lagittanutkaan. Joo. Jos nyt väistäisi tosta noin. Ja sitten menen noin. Käydään museumissa. Katsomassa, sieltä saa niitä hienoja esineitä, jotain koodia vastaan joskus. Ja siinä special koodissa. Lyödään siihen Wishbone, sitten pitäisi tulla esine. Black Turgid Darkassa. Katsokaa koodia tarkkaan. Wishbone, noin. Katsotaan, millainen esine se sitten on. Ihan hieno. Se on rare esine, muuten kannattaa hankkia. Hakea vielä, kun sen saa. Se on rare. Kuten huomasitte. Ja sitten tuo Paragon, Proto Paragon, Legion Proto Paragon X1, jonka hankin nyt. Sen saa Underworldista. Ja noin. Sinne minä siis menen. Tai esimerkiksi Underworldista. Täältä. Ja aika kallis loppujen lopuksi. Ja noin. Sen saa täältä Merkishopista. Sekin menee rareksi, kannattaa hankkia vielä kun se voi, jos saatte. Erittäin hieno, omasta mielestäni ostan sen nyt. Maksaa myös 33333 goldia. Ja sitten otetaan vielä se Legion, se helm tuossa. Hieno myös. Nyt minulla on 18 tokenia ja sehän on ihan hieno summa. Riittävä summa minulle. Takaisin pankkiin. Hieno armorisetti. Erittäin hieno. Itse ainakin tykkään. Tähän pistän sitten varmaankin ton Black Dragonin ja Swordin, joka on Taken tekemä. Tämän setin kanssa ja viitan ehkä jätän pois. Menee rareksi, älyttömän hieno. Omasta mielestäni oikeasti siis. Ei voi kehua sitä tarpeeksi. Ja sitten mennään itse tähän klassiin. Menen pirateseille. Koska minä en täällä olla bossoloma mitään. Minulla on tässä tällä hetkellä nuo Fighter Enhancementsit, kuten näette. Fighteria on tuossa, Fighteria ja Classy on Fighteria ja Kypärä Fighteria ja Viitta on Fighteria. Ja noin, en itse tiedä mitkä Enhancementsit tähän oikeasti sopii, kannattaisiko laittaa laki vai mikä. Mutta tämä on hyvä Classy, koska monet sanovat, että tämä on hyvä. Itse en toistaiseksi tiedä, mikä tässä on niin ihmeellistä tässä Classyssä, mutta todennäköisesti se selviää minulle myöhemmin, koska minä olen just tämän Classyn saanut, ja tämä on vasta rank 5. Ja sellaista. Mitä ensimmäinen skilli tekee sitten? Lähdetään siitä. Jos on tämän Classyn avainskilli, eli tämä vaikuttaa muihin skilleihin. Silloin sitten kun sä käytät tätä, niin tämä antaa tälle pelaajalle temporan riftin, ja sitten kun sä hyökkäät viholliseen, sä saat manaa. Eli se on tämän ainoa keino saada manaa tämän klassin.
Plus tietysti automatic mana regeneration, mikä on hidas. Ja tuota noin. Ja se on siis neljään, stakkaa neljään asti, ja tässä on myös toi mahdollisuus taunttia vihollisen, eli todennäköisesti tarkoittaa sitä, että vihollinen hyökkää suhun päin. Eli joo, käsittääkseni. Ja mitä tämä skill sitten tekee? No seuraava skill sitten antaa healttia, healttimäärä riippuu tuosta stakeista mun mielestäni. Tai siis siitä, että paljonko vihollinen on tehnyt tuota sun damagea. Ja sit se on 40% asti sun healtista vaan, se healttimäärä, minkä sä saat. Ja plus tää antaa 14 sekunniksi 35% damage resistansen, eli kuten huomaatte, niin tässä on 12 cooldowni vaan. Eli se on enemmän kuin itse cooldowni. Eli joo, hyvä. Sitten tämä tekee massi tekee tätä damagea riippuen siitä, että sen määrän riippuen että mitä sä oot tehnyt damagea juuri viholliseen silloin, kun tää temporal rift on ollut päällä. Eli samalla niinku chronocorrupterissa. Ja sitten mitä tämä tekee, tää vika, niin tää tekee vihollisen dotin, eli damage over timein, se voimistuu koko ajan. Ja nyt se, että miten minä itse tätä klassia käyttäisin, olisi tietysti näin, että varmaan lähtee tähän joskus laki enhancementsit, tai sitten odotan vaan, että joku tekee tähän, näyttää tähän paremmat enhancementsit. Nämä eivät minun mielestäni ole kauhean hyvät, vaikka näitä suositeltiin kyllä Chrono Commanderille, Chrono Manserille. Mutta tämä on melkein samanlainen kuin Chrono Commanderi. Tämä on skilleistä parempi kuin Chrono Commanderi, Chrono Manseri. Tämä on parempi skilleistä kuin Chrono Manseri, paitsi nämä passiiviset skillit ovat erilaiset kuin Chronomancerilla, ja ne ovat minun mielestäni paremmat Chronomancerilla kuin Chrono Commanderilla. Mutta muut skillit ovat parempia siis. Lukuunottomat tietysti tätä kolmatta skilliä käsittääkseni. Pienemmät manakulutukset ja tällaista. Kyllä te huomaatte sitten, kun te vertaatte niitä klasseja, ei mun tarvitse selittää sitä. Aloitetaan sitten. Ensiksi minä teen kolme kertaa tämän. Anteeksi, neljä kertaa. Viholliseen. Sitten minä teen niihin tämän viimeisen skillin, se riftin. Kuten huomaatte, damage kasvaa. Tää ei hyökkää vihollisen nyt. Sitten kun se tulee toi... Jaha, se ehti kuolema. Jaha, toi skilli feilas. Toi viimeinen skilli. Toiseksi viimeinen skilli. Harmillista. Näin siinä kävi nimittäin. Sitten tehdään tämä rifti. Joo, en saa manaa tällä hetkellä. Ai ai. Meikäläinen kusi nyt tämän homman, koska toi viimeinen skilli ei toiminut. Täytyy ottaa uudestaan. Plus tässä on pieni laki nytten päällään. Sä ette ehkä huomaa sitä, mutta mulla on tässä laki menossa ja käynnissä, joten vähän vaikea näyttää tällä klassilla paljoakaan mitään. Yritetään uudestaan. Eli neljä kertaa tämä. Jos nyt onnistuisi ehkä paremmin. Sitten tämä Severed. Temporal Riftia kannattaa käyttää vielä tämän jälkeen, koska se... Joo. Suosittelisin käyttämään. Sitten Ja sitten tuli 1335 damagea. Ihan kiitettävä määrä. Tavallaan kyllä. Sitten taas eka skilliä. Hienoa. Siihen tuli 5000 damagea, kuten huomasitte, 5000 kritti. Ja hieno määrä. Joo, tää klassi on siis tämmönen, ihan hieno kyllä. Suosittelen hankkimaan, jos tykkäät tämän tyyppistä klasseista. Tämä video oli tässä. Joten sanonpas morjesta.